Jees, tervetuloa vaan. Nyt on vissiin vähän parempi laatu ja näin, että näkyy vähän parvekkäältäkin, että tässä ollaan. Irti tupakille ollaan tässä. Video tässä on vähän aikaa jo. Otas toi salamapost päätä, jos mä saan sen. En mä näköjään saa sitä. Ei saa heitä. Ei se mitään, että jos mä saan sitä pois. Niin. Hyvin tässä tunnelmat, että ei tässä mitään kuulu. Tunnelmat on ihan jees. Mitä haluat? Tuli mun tästä Elisa vahti tossa. Vittu, kun näkisikin. Tossa on se, jos siellä menee kamera eteen, niin ottaa heti kuvaa siitä. Tuo ennen typiuho tosta noin. Ihan tonne ja noin ja. Siinä on kotistudio ja. Tossa se muuten se. Vittu, kun tästä on näitä kamerapäätä suuressa puhumassa, mikä tuli mulle jo. Meidän poju on siellä. Kyllä. Ei se mitään jo. Tänne Tinja saatti, vittu kun tää sanoo. Tää sanoo toi kamera. Toi kameran valo tulee heti päälle, kun video kuvaa. Mutta ei siinä mitään, niin ei tullut pitkäaikaan videoon. Niin. Tommonen järjestelmä on tullut tuolta, että lähti Matalalta ja päätyy tänne. Siellä on se kamera, jos kuva tuonne. Julkaistu jossain vaiheessa YouTube-videoa ja keksitään. Niin. Näihin kuvia ja näihin tunnelmiin.